No niin. Ja sitten mennään tämmöisen bändin kuin Ancient Burials. Ancient Burials, albumin nimi on Separate of the Dead 2012, genre teknikaalista death metallia. Voisin sanoa, että jo deathcorea jopa. Kappaleen listalta löytyy tämmöistä kuin Eviscerate, helkutin hyvä tämmöinen Lorna Soremainen tykitys on kyllä kukkohillaan. Sitten biisi Manifest, oikein jos tykkää tämän tyyppisestä, niin suosittelen lämpimästi. Sitten Separate of the Dead, eli tämä itse niin kuin, levyn pää, niin kuin kappalelevyn niin, albumin nimi. Ja no, se on ihan semmoinen, jos tykkää deathcoreista. Deathcore taas ei ole meikäläiselle oikein ollut ikinä. Boined by Beredion, ihan ok. The Dissolution of Self on ihan älyttömän hyvä mättöbiisi. Nyt puhutaan mättöä. Mättöä oikein mätöllä. Loistava. Sitten niin kuin, Malevolent on ihan jees. Indictment on, no, menettelee. Sitten biisi I felt the face of God turn to grim. Hyvä lopetus tämmöiselle deathcorelle, jos tykkää deathcoresta. Ja sitten oikeastaan viimeinen biisi O'Clock, Somewhere, bonus track, kestää noin minuutti 4-5. Kaiken kaikkiaan tämmöinen musiikki ihan menettelee. Toisaalta tämä bändi on mulle ihan uusi. Olen kuullut tämmöistäkin musiikkia kyllä aika paljonkin, mutta niin kuin bändi on ilmeisesti aika lailla niin kuin uusi. Oliko peräti pitää ihan nyt vilkaista tuonne historiaan? Joo, Oreganosta, Oregain, Portlandi, United States, perustettu 2017. Singlejä kyllä on tullut, Black Amors, Mass ja Born to Burge ja Meriskles ja Malopentti. Malopentti on tullut viime vuonna. Mutta sitten itse niin kuin bändistä, Death Korea kyllä. Ja ei mitenkään kuuluisia nämä soittajatkaan ole. Josh Sullivan on basso ja rummussa on Elton Hutchings, See You Als Gorgon Starassa ilmeisesti on. Kitarassa on Mike Vargas ja Cameron Neal on toisessa kitarassa. Ja vokalistini on Noah Buxman, tämä kaveri kyllä vettää oikein kunnolla örinää, et ei sen puolelle. Toisaalta loppupeleissä niin ihan mukava tämmöinen technical deathcore enemmänkin, niin deathcore meiningit, ne on välillä. Välillä ovat niin kuin tosi helposti lähestyttäviä musiikkityyliä ja taas toisaalta eivät helposti. Mutta eipä tämmöisestäkään bändistä kuin Ancient Burials, hyvän bändin nimi, niin tämmöisestäkään, niin jos ei ole hirveästi kuullut, niin ei sitten niin kuin osaa sanoa, että mihin kategoriaan tämäkin bändi niin kuin sitten, että miten hyvin tämä, niin tarkoitin sitä, miten hyvin tämä niin kuin sitten
tulee menestymään, kun tämmöisiä bändejä on. Lorna Sore on oikeastaan eniten tämän tyyppinen teknikallista deathcorea USA:sta. Ilmeisesti lävystä, niin ilmeisesti ei ole fyysisenä versiona edes saatavilla. Että on niin kuin nettiversio. Ja netissä pystyy kuuntelemaan Spotifysta tai sitten YouTubesta, että kummastakin löytyy tämä levy. Ei kai siinä sitten sen kummasempaa. Aktiivinen ollut 2017. Ja mitäkö minä annan tälle arvosana? No, arvosana tämmöisestä deathcoresta, niin 3/5. Mukiin menevä. Jos tykkäät deathcoresta, niin tykkäät sitten tästäkin. Teknikallista deathcorea. Ei tästäkään ole nyt mitään muuta oikeastaan sanoa. Erittäin menevää musiikkia, sanottaanko niin, että mutta semmoinen, että ei välttämättä sanottaan levyistä, niin jos itsellä olisi niinku levyhyllä, niin minähän kuuntelen näitä niinku musiikkialustolta, eli netistä kaikennäköistä, mitä näitä on, suoratoista näistä minun suurin osa levyistä tulee oikeastaan, onkin suuri osa, niin nyt kun pyörähti niinku kuuntelussa tämä, niin Enpä välttämättä niin enää tämän jälkeen niin kuuntele. Että ei mitään jäänyt semmosia aha-elämyksiä eikä semmosia kiksejä, että kuuntelisin uudelleen. Mutta joo. 3/5. Ancient Burials, United States, Portland, Oregon. Ottakee kuuntelua, jos deathcore toimii.